Jaha, terve mua, monantakki ua. Nyt otetaan... Jaa, kuka sieltä tuppu? Näkyykö hiirua? Näkyykö siellä kissa on märkä turkkio? Aamukaste kastelo kissa. Kissan aamukaste kastelo pinin kissa. Pötkylä. Kastelo kissan pötkylän kastelo. Pinin kissa. Huppasia semmoinen. Huppasia. Eilen oli 11 aikaan tuli. Katoisin Independent, uusi Independent. Tein elokuvan katsotaan, että kissoa kävin sitten tuli tuppaan. Emalta iltaisella, kun hiirulaisia pitäisi metästellä, emalta nukkumaan ruveta, kun hiirulaisia on. Emalta ruveta nukkumaan, kun niin paljon on mukavia hiirulaisia. Pikkuki. Niin, mahdottoman pinkissäni se tuommoinen tuppana tämä, jotta se kissa tuppasio, memmoinen on tuppasia kisan poika tämä. Marski on tuppasia kisan poika, mahdottoman pinkissä. Niin, ukko kuppana, semmoinen ukkeli se. Vippasoja. Se on se aine, niin se hiirulaisten kanssa se on se kova homma, se hiiru, pienet hiirulaiset. Niin. Pienet hiirulaiset on ne ykkösasia marskilla, pienet hiirulaiset. Pienellä kissalla, niin. Tuppana, niin. Semmoisilla, no niin. Onko se mukava olo? Onko se mukava olo? Mukava on. Hirmuisen mukava pienellä kissalla. Hirmuisen mukava. Taitaa nyt olla kissalla mukava. Minä lähden tuota... Onko pyllyssä? Eikö siellä jokin mikään siemeni? Pyllyssä siemen. Minä lähden ottamaan noita puusäkkiä kuulla. Ja sinä kahtelemaan hiirulaisia, jät kissa hiirulaisia mielissään, kun sylki tippa ihan tullo suupieleen, niin mielissään on ne ukkeli on. Ukkeli mielissään, niin tuppana, niin semmoinen, kissan tuppana se tuo semmoinen, tuppasio ja kahtelo. Hiirua, vieläkö sitä pitäisi hyvistellä vuon? Ei joutaisi hyvistelemään, pitäisi meidän puusäkit saa kuule. Mennä kissoa hyvistelisiin. Aika kissoa hyvistellä. Pientä kissa. Mun on kuin semmoinen pientä mäki. Tuommoinen pikkuinen tuppa. Mahdottoman pieni on tuo. Se siinä on se, kun toinen on hirmuisen pii. Ukko kuppana se. Kuppasoja kahtelo hiirulaisia. Kuppasoja kahtelo hiirulaisia. Semmoisia ne on ne pienet kissat. Mahdottoman pienet kissat. Niin. Semmoisia ne on ne pienet kissat. Niin, mukavat siellä luonnossa käppä. Päällä ja katella missä haluaa vaan hiirulaisia. Pinin kissan niin tuppana. Semmoinen tuppana sinä kyllä. Semmoinen kissan tuppana. Marski mahdottoman mukava. Siinä muun kuin mahdottoman mukava on kissa. Pyllyinen mahdottoman mukava kissa. Se siinä on, kun on mahdottoman mukava toi. Niin. Ja mielissä aina sitten välillä aina. Mielissä aina ukkeli on.
tää on aina vähän mielissä. No nytkö tuli mielissä ollo? Mielissä ollo tuli pienelle kissalle. Katso, hiruvaa sitä katso. Niin menisin sanoa, että 10 lavvoa otan tuosta. Ten lavaa otan. Ten lavaa. Ten tuo otan. Ten tuo vähän. Ja otan tuosta 10 lavvoa. Sitten lähdetään sitä pohjaa tuonne tekemään puusäkeille. Moi vei! Oi vei! Baby. Baby. Yeah.
aselta. Siinä on nyt 10 lammaa. Nostan kyytti.
Näinkäs minä eilen suunnittelin. Mä tämän nostan tuonne taakse. Siihen sitä ruppaa vaan lappaamaan sitten noita lavoa. Siinä sen ihmeen.
tuossa lopu tuohon tuo. Ja otetaan säkkiä, eihän se. Eihän siinä mitään. Mä käytän tuota nostoketjuja. No säkin, kun ne on painuu, vähän ne kutkahtaa, niin tällä on helppo nostaa ja tuolla asetella ne paikoin. Siedyssä. Mitenköhän? Tässä aika lyhyellä sais olla. Tässä samaan pituisiksi. Miten? Anna vähän persiksi. Mennään sinne, että ottaa tämän. Ei se nyt mene sinne. Ingetään. Tässä yhtä pitkäksi jää. Mutta se ei onnistu. Puristu se kiinni ja se jättää sitten. Aikun kokkeile.
Tuohon säkkiin ei oikein monta säkkiä ei sovi kerralla. Minä hahmottelin, että siinä olisi kolme säkkiä, mutta ei siihen oikein sovi. Tuon pitäisi tuon kuormamme nostoon vähän yle. Tietysti jos lyhentäisi noita nostoketjuja vie. Se on yksi juttu. Mulla on aika pitkällä noin. No minä nyt vien tuon yhden säkin nyt ja katsotaan sitten. Tässä parikin säkkiä kerrallaan. No, lähdetään viemään tuohon. Just mietin tuossa tullassa, että nyt oikeastaan melkein siihen, kun tuosta irrotat nuo, jos olisi kaksi säkkiä, niin tuosta jos irrotat nuo ketjut tuolla ja toista, niin melkein siihen olisi jo vielä. Ja sama melkein aion nyt kuivalla kelillä. Näillä on yhtenä keväänä, tuossa keväänä, kun ajan se on hirmu märkeä, oli tuossa silloin se upoo. Nyt ei upota kyllä. Ei paljon ajassa voita, vaikka kaksi säkkiä olisi tuossa pian. Tämä ajella. No, mutta minä nostan tuon nyt tuon. Katsotaan, miten se aseet. Hakemaan toisen säkin.
on tuolla torakuormailla helpompi on ne laittaa tuolla vähän pyöritellä ja asetella. Aiku lissee säkki. Tuossa kun on tuo toinen säkki pikkusen kallellaan tänne päin pikkusen lyötäyttää. Ja tuon tuota, se on tuolla kuormaamalla helppo tehdä. Uutta vuoa.
säkki vielä ja pitää toisen pohjan tekee. En näkisi 10 säkkiä. En näkisi jopa 15, mutta katsotaan ehkä nyt ensin tuo 5 säkkiä sinne. Yksi säkki vielä ja sitten pitää uutta pohjaa tekemään. Siinäpä niin. Päässä on uuden pohja, tää syyvä ja uusi pohja tehdä ja mikä paska. Taas 5 siihen. Tuonne vähän aluspuita. Tuohon pitää kansa panna tuohon piähän vähän teloja. Tää sahalla sahata siitä. Tuo puoli niin paksu saattaa pysyä siinä, mutta joo. Taas 5 tähän ja tätä on sen verran kappeelleen tuo tullo. Ja melkein tähän muutaman säkin sopi vielä sitten. Ehkä 4 tai 5 säkkiä vielä tähän reuun. Niin tähän tuli semmonen 15 säkin patteri tylistä. Pattern! Kato! Joo.